Tervetuloa kuuntelemaan hetkinen ohjelmasarjaa. Ohjelman nimi tulee samannimisestä Raamatunlukijan liiton julkaisemasta Raamatun lukuoppaasta hetkinen Raamatun lukemiseen. Se on neljä kertaa vuodessa ilmestyvä kotiin tilattava lehti, jossa on päivittäinen Raamatunlukuohjelma ja jokaiseen lukukohtaan liittyvä selitysteksti. Tässä ohjelmasarjassa tapaamme Raamatun lukuopas hetkisen selitystekstien kirjoittajia. Keskustelemme siitä Raamatun kirjasta, jota kukin selittää nyt meneillään olevassa hetkisen numerossa. Luvassa on siis tutustumista Raamatun kirjoihin ja Raamatun opettajiin. Minä olen Anu Vuola ja tänään vieraanani on teologian tohtori, arkeologi, rovasti – tietokirjailija ja raamattukouluttaja Eero Junkkaala. Tervetuloa. Kiitos, mukava olla taas tässä ohjelmassa. Eero, kirjoitit raamatun opas hetkiseen selitystekstejä Habakukin kirjaan. Millaisessa historian tilanteessa tämä kirja on kirjoitettu? Kaikista vanhan testamentin kirjoista me ei tiedetä ihan tarkkaan, missä tilanteessa on kirjoitettu. Habakukista tiedetään melko hyvin, sillä se on aivan ilmeisesti kirjoitettu 600- tai 500-lukujen taitteessa ennen Kristusta samoihin aikoihin kuin esimerkiksi Jeremian kirja. Ja tässä näkyy se historiallinen tilanne, jossa Babylonian uhka on Juudan yllä niin, että siellä on melkein jo Babylonian armeijan sotavarusteet pantu Rajoille, niin, että tämä tällainen vihollisen edessä oleva pelote on habakukin kirjassa, niin kuin hirveän vahva sanoma, jolloin, jolloin me tiedetään se ajankohta kyllä. Öö, olet arkeologi myös, niin on pakko, pakko kysyä, että näkyykö tämä aikakausi, josta habakukin kirjassa kerrotaan jotenkin arkeologisissa tutkimuksissa? No habakukia ei löydy, eikä muitakaan profeettoja, tai siis kyllä joku profeetta löytyykin. Jesajan nimi on löytynyt yhdestä sinettelemästä, mutta tämä aikakausi kyllä löytyy, siis nimenomaan se aikakausi, joka seurasi Habakukia, eli Jerusalemin hävitys, joka tapahtui vuonna 586 ennen Kristusta. Se löytyy erittäin hyvin arkeologiasta, koska tuhokerrostumat on kaikkein se selvintä tavaraa, mitä sieltä tulee. Tulee siis tuhkakerrostuma siinä kohdassa, kun, kun ollaan, ja ja paljon on tämmöistä hävityksen jälkeä, ja esimerkiksi näitä sinettileimojen jälkiä on juuri tältä ajalta löydetty tosi paljon, ja ne kertoo siitä, esimerkiksi profeetta Jeremian kirjurin sinettileima on löydetty. Vaaduk Neerian poika kirjuri lukee siinä, siinä leimassa. Eli kyllä me, me tämä aika saadaan niin kuin historiastakin käsiin, vaikka itse Habakukia ei tietenkään sieltä voida kaivaa. Äh, Habakukin kirjassa on vain... Kolme lukua. Mitä tämä lyhyt, yli 2500 vuotta sitten kirjoitettu kirja voi opettaa nykyajan kristitylle? Siinä on paljon sellaista, joka ikään kuin voi kolahtaa aika lähellekin tämän päivän kristityn kysymyksiä, koska, koska Habakkuk on aika ahdistunut tämän kirjan alkupuolella. Siinä on paljon tällaisia miksi kysymyksiä, miksi Jumala sallii, miksi Jumala ei puutu asioihin. Ja sitten sen kirjan loppupuolella on aivan, aivan huikea niin kuin Jumalan ihmisen näkökulma vaikeuksien keskellä. Tämä on, on sellainen kirja, jonka kannattaisi kyllä tarttua, koska se, se ei ole niin kuin kaikkein hankalimpia vanhan testamentin kirjoja semmoisiakin on, mutta tämä on, on hyvinkin niin kuin kirkas sanoma täällä. No tässä kirjassa on, niin kuin, niin kuin äsken sanoitkin, niin sen alkupuolella ää, Habakuk vaikeroi ympärillään näkemäänsä väkivaltaa ja vääryyttä. Ja hänen tekstinsä on jotenkin täynnä tällaisia miksi-kysymyksiä. Millaisia miksi-kysymyksiä sinä erolet olet elämäsi aikana Jumalalle esittänyt? Joo, että ihan henkilökohtaisesti tarvitsisi miettiä. Siis Ehkä, ehkä mun täytyy rehellisesti sanoa, että en kovin paljon. Eli siis äh, mulla ei ole ollut elämässä sellaisia vaiheita, joilla mä niin kuin, ihan kuin dramaattisesti joutunut testaamaan, että, että onko Jumala olemassa tai, tai mi, miksi hän sallii. Totta kai elämässä on ollut vastoinkäymisiä, ei kukaan niistä selviä ilman. Mutta että ei ne ole mua ajanut ikinä semmoisiin syövereihin jotka mä siis mä tunnistan kyllä tämän ilmiön, koska moni on ja ihmisillä tulee tällaisia kysymyksiä, enkä mä vähättelen niitä pätkääkään, varsinkaan kun ei habakukka niitä vähättele. Mutta siis Jumala on antanut mulle semmoisen hyvän elämän tai elämän asenteen, että, että tota, en mä ole joutunut koskaan niin dramaattisesti kysymään. Ehkä vo, sitten voisi pohtia sitä, että kyllä on tietenkin erilaisia älyllisiä ja muita No epäilyjä, totta kai niitä tulee matkan varrelle, niin kysymyksiä Jumalalle. Mutta mut ei nyt semmoisia, mitkä olisi ikään kuin uhannut, uhannut kaataa laivan. Mulla itselläni, jos ajattelee, niin semmoinen tosi iso miksi-kysymys on kyllä usein se, että miksi kaikki ei usko? Niin, niinpä, niinpä, se on kova kysymys. Ja niin. Joo. Et jotenkin kun näkee, että miten, miten upeata elämä voi niin Jumalan kanssa ja Jeesuksen seurassa olla, niin Miksi se ei kelpaa kaikille? Sanoisi muuta. <laughs> Joo. Ja näitä varmaan itse kuullakin on tietysti, mitä elämä tuo, tuo eteen. Niin, niin tulee, tulee kaikenlaisia. Ja tosiaan hyvä, niin kuin sanoit, niin ei Habakukkaan. Habakukin kirja tavallaan antaa sitten luvan kysyä myös. Joo, meillä on monta myös. tämmöistä kirjaa, Toinen on valitusvirret, joka on oikein dramaattinen. Miksi kysymysten kirjat? Niitä on, siis löytyy samaistumiskohteita ihmiselle. Mm. Joo, kyllä. No, tämä Habakukin kirja ei ole pelkästään sitä Habakukin omaa, omaa vuodatusta tavallaan, vaan se on myös hyvin mielenkiintoinen profeetan ja Jumalan vuoropuhelu. Millaisia vastauksia Habakuk saa Jumalalta tähän vaikerointiinsa ja miksi kysymyksiinsä? No, Jumalan ikään kuin ykkösvastaus on jossain mielessä vähän ärsyttävä. <laughs> Nimittäin Jumala sanoo, että odota. Se ei oikein kiva vastaus, kun ihminen on ahdistuksessa, niin Jumala sanoo, että sori vaan, odota. Mutta itse asiassa se on aika hyvä vastaus, sillä me ei saada elämän suuriin kysymyksiin useinkaan sellaisia pikavastauksia tai hyllyltä otettavia reseptejä, vaan, vaan elämässä monen kysymyksen Oikea vastaus odota, se ei kuitenkaan tarkoita, että vastausta ei tulisi, vaan se tarkoittaa, että Jumalalla on vastaus, mutta jostain syystä, jota minä en nyt tiedä, se ei tule nyt. Mm. Ja, ja sen takia tämä odota on, on aika tärkeä vastaus, että mä jaksan kuitenkin kulkea eteenpäin ja tiedän, että Jumalalla se vastaus on, ja, ja se tulee hyvänä aikana ja oikealla tavalla, vaikka tällä hetkellä mä en näe sitä. Että, että siinä mielessä tämä. Mutta sitten myöskin tämä, tämä, Habakukin kirjan kolmannen luvun loppu, mun pitää kyllä tästä mainita, sillä se on aivan huikea. Siinä, siinä siis Habakuk jollain tavalla on, on niin käynyt tämän prosessin läpi ja sitten se kirjoittaa, että vielä ei viikunnan puole kukassa, viiniköynnyksissä ei ole rypäleitä, vielä ei olivipuu kanna hedelmää eikä pellolla kypsy vilja. Vielä ei aitauksessa ole lampaita, kun karjaa tarkoittaa, että siis kaikki on vielä levällään, kaikki on vielä sekaisin. Sitä sanoo, mutta jo nyt minä riemuitsen Herrasta, iloitsen Jumalastani, joka pelastaa. Herra minun Jumalani on voimani. Eli siis vielä ei näy vastausta, mutta jo nyt minä iloitsen Herrassa. Tätä syntyy vain niin uskosta tämmöinen asenne. Kun näkee Jumalan mahdollisuudet, niin, niin tota, ei näe vastausta, mutta näkee, näkee Jumalan joku. Ja voi riemuita, voi jopa riemuita. Hmm. Et Jumalan läsnäolo siinä vaikeassa niin, tilanteessa Joo. on se, mikä sitten tulee suuremmaksi Joo. jotenkin. Joo, kyllä. Onko sulla itsellä ollut joku, joku asia, jota olet joutunut odottamaan pitkään ja sitten olet saanut nähdä sen? No, Kyllä, kyllä. Onhan niitä ollut yksikin asia, josta nyt en sano, mikä se on, niin rukoilin vuosikymmeniä, ja sitten Jumalan antoi vastaukset, niin vähän myöhemmin hän peruutti sen. Mutta kyllä tämmöinen oli tavallaan meidän elämässä, meidän perheemme elämässä, vaimoni ja muun sekin, että me koimme saaneemme lähetyskutsun, kun me oltiin parikymppisiä ja julistettiin sitä jo maailmalla, mutta Jumala toteutti sen noin 40 vuotta myöhemmin, että Pikkusin oli viivettä. Ei me tosin koko 40 vuotta odotettu sitä, mutta se toteutui. Mm. Se oli kans näky joka toteutui. Mm, ja tapahtui varmaan just oikein aikana. No sitten. näin täytyy näin. ajatella. Niin, monta niin. kertaa siellä sitten lähetystyössä ollessani iäkkäämpänä ajattelin, että ei ole yhtään haittaa siitä, että on vähän jo elämänkokemusta ja opetustakin saanut. Mm, niinpä. No Habakuk täällä kirjassaan tosiaan tämän vuoropuhelun kautta saa Jumalalta ohjeen. Kirjoita näkyy niin selvästi tauluihin, että sen voi vaivatta lukea. Vanhassa käännöksessä tämän ohjeen loppu oli muodossa, että sen voi juostessa lukea. Eero, olet jo vuosikymmeniä opettanut raamattua, kirjoittanut ja myös juossut. <tuhun> niin. onko, onko tämä Jumalan Habakukille antama ohje ollut mielessäsi omassa työssäsi? No, en mä sitä täältä hapakukista useinkaan johtotähdeksi ottanut, mutta kyllä nyt, nytkin kun sä luit tuossa ääneen, niin mä ajattelin, että tämä puhuu siitä, että tämä evankeliumi pitäisi mahdollisimman selvästi, yksinkertaisesti, ymmärrettävästi ihmisille välittää. Niin kuin me yritetään tässä hetkisessä tehdä, niin kuin mä yritän omassa, omassa opetustyössäni, julistustyössäni tehdä, et, et, niin konkreettisesti, että se olisi tajuttavissa. Tietenkin se puhuu myöskin siitä, että sitä pitää saattaa eetteriin, niin kuin radion kautta ja muuta, että se menee, menisi laajalti. Hmm. Joo. Ö, atletko, että tämä, tämä ohje voisi jollain tavalla ohjata ihan yleensäkin kristillistä julistustyötä? Kyllä. Siis koska... Kyllähän meillä on aika usein sellaisia kynnyksiä, että, että me esitetään asia joko epäselvästi tai liian varovasti tai, lii, tai hävetään sitä. Että kyllä meillä saisi olla tässä rohkeutta lähteä voimallisesti eteenpäin. Hmm. Kiitos Eero Junkkaala mielenkiintoisista ajatuksista. Hetkinen ohjelmissa haastatellaan saman nimiseen raamatunlukuoppaaseen selitystekstejä kirjoittaneita raamatunopettajia. Ohjelman tuottaa raamatunlukijan liitto. Hetkisestä ja raamatunlukijan liitosta löytyy tietoa ja hetkisen voi myös tilata sivuilta rll.fi.